No, man. Good plan, good plan. Sama, sama. GG. Gang, gang, vittu. Gang, gang. Vittu, oppa, ikalas. Vittu, missä on toinen käsi jo? Kato sitä kättä. Vittu, nyt tulee. What? Urjot, mitä? Toilet, twin toilet. En mä pysty. Noin. Se on yksi, se on yksi! Se on kaksi! Mä sanoin 16. Gang gang! Ui vittu, ne vaan odottaa sua! Vie yksi, vie yksi! Yes! Miten? Miten? Gang gang!